Opetellaan etuäänteiden y, ä ja ö sanomista. Aloitetaan äänteen y harjoittelulla. Tuota perässäni pitkänä i-äännettä. I. Huomioi, missä asennossa suusi on. Tuota edelleen i-äännettä, mutta kesken vaihda suu suppuun. I. I. Nyt huomaat, että i- ja y-äänteet muodostuvat samalla tavalla. Sillä poikkeuksella, että y-äänteessä suu on supussa. Voit harjoitella y-äännettä myös u-äänteen avulla. Molemmissa suu on supussa, mutta uuta sanottaessa kieli on taaempana. Ja y-tä sanottaessa kieli tulee aivan tuohon etuhampaiden taakse, kielen kärki siis tulee sinne. Ja kun sanot u-y, niin kieli liikkuu niin siten, että y-tä sanottaessa se on tuo kieli on tuolla edessä, ja u-tä sanottaessa se kieli menee taakse. Harjoitellaan. U-y. Harjoittele ä-äännettä a-äänteen kanssa. A, ä, a, ä. Jos ä-ääne on vaikea, tuo aluksi oikein kieli suusta ulos sitä sanoessasi. A, ä, a, ä. Harjoittele ö-äännettä e-äänteen kanssa. Sano ensin e ja sen jälkeen laita suu suppuun ja jatka sen äänteen muodostumista. E, e. Jos et harjoittele äänteitä, ne eivät jää muistiisi, vaan unohtuvat. Harjoittele kotona monta kertaa, niin ne jäävät muistiisi ja käyttöösi. Created using Powtoon.